Tulee saunaan vähän patalla jupuuta tossa niinku silloin tässä äkkiä nouhete. All right. Kämmenessä on sentin haava ja... Niin juu, mitä sanoo, hevytero. Illalla lähtee. Näin on. Illalla lähtee. Kato. Ala nukkaan. Auta. Auta. Oi, se on kovempaa tää ulkomaan puu. Mikä toi Jaakalta käy kaikki? Se on tommonen pienempi laku sitten vielä. Noo, ja tentti haavo vielä toinen käy. Ilta on nuori ja puu on kova, mutta Jaakko on kovempi. Oh, kytket kaavio. Juu, siinä on peräkärry sähkökaavio. Juu, mä katoin joo, että vähän näytti siltä. Se mutta helpottaa sitä asennustyötä sitten. Kyllä se helpottaa. Mullakin jos johonkin säätä on sieltäkin niin koko johtosarja perkele. Ja nyt vaan pistää myyntiin, niin kuulemma saa satosen semmoitteista. Oho. Semmoitteita, mutta ei mitään, saunan lämmitystä. Näkee tuonne naapurille vaan sen verran sanoa, että we be seeing you.